Siis jumalauta, täällä ollaan taas vittu Marko Polo podcastin kolmanteen jaksoon ollaan niin kuin aivan jumala ihmeen kaupalla taas selviydytty. Siis tässähän ollaan niin oikeasti, tämä on pyhä kolminaisuus. Mä en tiedä, onko tämä jakso sitten se vittu isä ja poika vaikka pyhä henki. Siis mä en tiedä myöskään, mutta siis jos tämä jakso vaan siis näkee päivänvaloa joku päivä, niin päästään tämän tekniikan kanssa siihen pisteeseen. Siis mulla on tällainen niin Mm. präniikkä mikrofoni, tuliterät on haettu niin verkkokaupasta ja kaiken pitäisi olla Mm. kohdalla, mutta ei, kun sulla tietokone puhuu edelleen ranskaa. Tässä on meidän Joo, niin miljoonas Otto ja aurinko nousee Suomessa ja täällä tällaista on. siis vittu ihan oikeasti, siis mulla on edelleen tämä Zoom on vittu ranskankielinen. Siis mustahan tulee, siis mähän ei edes tarvitse enää mitään sitä Duolingoakaan laittaa enää tulille, kun mulla on tässä tämä niin kielitaito karttuu. Toisekseen, siis eikö se niin ole, että vittu kolmas kerta toden sanoo, että kolmatta kertaa me tätäkin saatana paskakasaa yritetään saada purkkiin jälleen kerran. Ja kolmas jakso. Niin mä, että Siis jos, niin ollaan, mulla on myös 3 johtoa tällä hetkellä kiinni mun tietokoneesta. siis tässä on nyt oikeasti ollaan pyhän kolminaisuuden äärellä. Siis tästä voi tulla niinku ihan mitä vaan. Siis niin voi. Siis, mutta musta tuntuu, että tämä on kyllä se meidän myöskin se henkilökohtainen niin Bermudan kolmio. Siis mä veikkaan kanssa, tää on kyllä semmoinen niin kadotuksen kolminaisuus, mutta siis Mutta pistetäänkö me pyörät pyörimään? siis pistetään, mutta tässä vaiheessa mä oon sieltä imaskoot se saatanan Bermudan kolmiokin, mutta mua ei enää, niin kuin, se on mun viimeisin murhe se. Siis Niin kuin, ihan mielellään sukelletaan sinne Bermudan kolmiosyvyyksiin tässä siis, kohtaa. siis sama mä menen sinne pyörteen keskelle. Mm. Liekö sekään enää mua tässä vaiheessa ottaa vastaan enää, kun kaikki Siis hylkii. liekkö. Mutta siis kerropa mulle, koska mä oon nyt siis palannut halusta siis kuulla. Siis viikon ajan mulla on aivan sormet syyhyten, kuule siis mä oon ootellut, kun sä et ole suostunut kertomaan, kun mä oon yrittänyt udella, että mikä on Charlesin tilanne. No siis luen kiitos sormet, eikä mikään muu paikka syyhyten. Oot ootellut siellä updateja Charlesista. Siis ei jumalauta. Siis mulla on nyt mehevät uutiset. Mutta sun pitää nyt tähän ensi alkuun luvata mulle se, että sä et mulle niin nyt ala sitä kaunaa kantamaan tästä, mitä mä tulen sulle kertomaan. Siis sinisen oven takaa mä en ole herännyt. Mä en ole sinne hämääkin niin kuolemanpesään mennyt. No, luojalle kiitos siitä. Mutta tässä on jälleen, niin kuin, tämä on oiva esimerkki siitä, että miten teknologia on kääntynyt mua vastaan. Ja miten niin kuin, siis, nyt ollaan oikeasti siis, että eihän mä nyt tässä väitä, että me mitään tekniikan ihmelapsia ollaan, mutta silti siis nyt on jo niin kuin, aivan liian pitkälle menty. No, Siis oota, mä otan tätä mun puhelimen esiin. Siis tilannehan on nyt se, että siis Charles laittoi mulle sen seuraamispyynnön, jonka minä sitten hyväksyin. Kovasti odotin sieltä viestiä saapuvaa, ei tullut, kirjekyyhkyä ei ole näkynyt. Niin mä ajattelin sitten pistää pikkusen bensaa liekkeihin. Ja että no mäpä heitän sille takaisin sitten seuraamispyynnön, että katsotaan, että nyt on uusi vuosi 2025, että eiköhän tässä niin kaikki kaunat ja sudenkuopat niin on jo niin väistelty ja tällä, että aika on niin parantanut haavat. niin ja Että sehän on eikä, varmasti sille positiivinen yllätys. Se on ensimmäistä kertaa saanut jotakin joo, vastakaikua sukupuolelta. siis Niin. nimenomaan, että sekin niin nyt vanhoina eläkepäivinä saa niin huomiota joltain. Niin sekin on varmaan siellä onnensa kukkuloilla. Niin, Disclaimer nyt tähän väriin. Onko se disclaimer se sana? joo, Siis se välikommentti, että siis se ei oikeasti ole niin vanha. Mä ajattelin, luuleeko kaikki, että mä oon nyt joku hopeaketun luokse lähetty. siis ei se Viskiä niinku, juo. siis ei me minkään niinku hopeaketun. Siis hopeakettukin olisi tähän saamaan parempi. Niin siis niin varmaan Kun ois, se mutta siis niinku tuleen suutelema mies. niin, mutta, siis, mutta ikähän on niinku kuitenkin silleen varmaan alle 60. No siis lieneekö? Ainakin noiden niinku tekoälykuvien perusteella, niin ikää ei joku 12 vuotta hänellä. Mutta siis Niin, totuushan olisi sitten niinku täysin eri, jos niin, no, siitä mutta lähdetään. 60 ja rapiat. Siis hyvin, hyvin rapiat päälle. Mutta joka tapauksessa, niin mä tein siis sellaisen virheen vahingossa, että mä siis aloin sille meidän podcastin Instagramilla seuraamaan sitä ensin. Et Mut, alkanut. siis aloin. Mutta sitten mä kävin nopeasti perumassa sen pyynnön tai unfollaamassa. Mutta Etkä aivan siis nähdä. mullahan sydän pomppasi kurkkuun, kun mä näin, että mitä on käynyt. Niin, et siellä suoraan niin suden suuhun Siis taas menty. siellä mä kurkistelin jo suden suusta ulkomaailmaa kohti, että uskaltaako tätä enää poistua. Jos siellä on vielä äkäisempi pentikäinen vastassa, että ehkä se susikin on mieluisampi niin kuin tässä Niin. vaiheessa. No sit mä menin takaisin sinne mun omaan niin Instagramiin Mm. ja oli silleen ok. Läiskäsin seuraamispyynnöt tulille, niin mitä sieltä tulee, kun bumerangina, niin viesti. Ja
hän on siis ilmeisesti eläkepäivillä alkanut, siis niin kuin mä aistin, että hän on sitä suomen kieltä alkanut opettelemaan, ja se on kuunnellut sen meidän ensimmäisen podcast-jakson, koska miten Ei muutenkaan, oo. siis ei Ei meillä, oo. siis ei mua ja niin Charlesia voi näin suuret kosmiset voimat yhdistää, että se niin kuin ihan oikeasti on sitten joku salama kirkkaalta taivaalta iskenyt sinne mun No mitä se seuraavaksi. laittoo? Se laitto, moi, mitä kuluu, eli siis pieni kirjoitusvirhe, mutta annettakoon se nyt hänelle anteeksi. Mm. Sitten hän on sanonut, että how are you? Long time no speak. Ei kun long, long time no speak. Piste. Siis. Ja kun mä katson tää meidän aikaisempaa viestiketjua, niin mä oon tällaisille mun puhelinnumeroa ensinnäkin jakanut. Ja täällä on siis tämmöinen suukko-emoji, niin kuin häneltä tullut. Mulle postilaatikko on kilahtanut. Ja mä oon vastannut semmoisella aurinkolla. Siis mä laitan tästä screenshotin sieltä, että mä voin laittaa sen meidän Instagram-tilille. Apua. Siis nimenomaan apua. Mä en tiedä, onko tässä Apua. niinku apua pyrittävä taivaan joukolta vaikka niinku saatanan kätyreiltä. Mutta siis mitä sille nyt vastataan? Siis mä en edes tiedä, mä voin antaa podcast-jakson lopussa sen miettiä, että pitäisikö meidän sille joku vastaus sille tulille. Että mä en halua tätä, niinku, että täällä alkaa niinku vanha ori pillastuu. Niin en mä sitäkään niinku halua. Että se sitten Siis potkii niin. sieltä tallista ulos ja lähtee tänne niinku Nottinghilia kohti Laukan. Siis Tulee joo, ei siis sitä, siis sitä on vältä. Mutta sä et voi kertoa, missä sä, onko sulla jotakin tietoa jossain, että missä sä asut? Siis luojan kiitos, ei. Mutta Koska siis sehän tästä vielä puuttuu, se tulee sun oven taakse kolkuttelemaan. siis sehän on vaan ajan kysymys, että milloin se on täällä mun oven takana. Siis kauhean, mulla on siis mä oikein hiipit ja kylmät väreet selkäpiitä. Mulla ei enää edes hiivi, siis mulla on koko kehon kylmät väreet ollut tässä viimeiset 15 minuuttia. Et ne ei enää hiivi, vaan ne ihan vittu juoksee. Viesti saapumisesta lähtien. Siis viesti saapumisesta lähtien, siis on laitettu vittu puoli niin yhdeltä yöllä vieläpä, eli ehkä pienessä tuhinoissa, jossa sen bordelli jättänyt hetkeksi rauhaa ja tullut mulle viestittelemään. Hyi kauhea Että jos sillä on ollut oikeesti. pieni tauko niistä asiakkaista. Mutta siis arvopa, mistä mulla on kanssa viime aikoina tässä nyt hiipinyt kylmät väreet pitkin selkäpiitä. No, Siis mun For You-pageista TikTokissa. siis. Siis kerropa, että mitä sulta sieltä nyt löytyy. Siis kun mä en ymmärrä, että miten se algoritmi toimii. Siis Tai se siis se toimii toimii, siis sille, se toimii sille, että niin. niitä, että mitä sä katot ja tykkäät ja jaat, niin mä veikkaan, että tämä, mitä sä nyt meille kertomaan, niin myös kertoo aika paljon näistä sun niin preferensseistä. No kun siis mä en tiedä, uskallanko mä sanoa mitä, mutta siis toimiiko se silleen, että jos mä vaikka katon vaikka jonkun videosta, mä että oho, jos mä katon Joo, sen useamman kertaa, vaikka mä en tykkäisi siitä, niin ottaako joo, se silti, että tämä aihe nyt vaikka North Sea, niin kiinnostaa. joo. Siis mä olin niin kuukausi tolkulla, mä olin siellä Northsilla kuuntelemassa sitä. Joo. Mutta siis sinnehän mua siis kyllä ihan reellisesti kiinnostikin, ja niistä mä kyllä tykkäsin myöskin. Niin, siis kun mäkin tykkään sitä, mutta se on pahaa, kun sitten tiedätkö, uppoutuu niin syvyyksiin siihen tiettyyn aiheeseen. Ja siis kun mulla on viime aikoina siellä on pyöritynyt siis hävittäjät, ja Mm. siis kun mä menin kerran katsomaan, kun siellä oli joku ensimmäinen jostain, oliko se joku Blue Angels tai joku tämmöinen Amerikassa joku tämmöinen hävittäjä taitolentoryhmä, niin joku nainen oli mennyt Mm. sinne, sitten mä katsoin sitä monta kertaa, kun se oli siistin näköistä nainen lensi sillä hävittäjällä. Siis kun mä oon halunnut siis lapsena hävittää Siis lentäjä. jumalauta, jos sä lennät ikinä hävittäjällä, mä en halua tällä planeetalla enää. Koska yksikään millimetrin kokoinen kulma tästä planeetasta ei ole turvassa sen jälkeen, jos sä kiinät hävittäjällä taivaiden halki. Siis, mutta kun mä haluan, siis oikeasti mä harkitsin, että mä haen lentäjäkouluun, mutta mun opinto-ohjaaja sanoi, että se siis pitää nähdä molemmilla silmillä, että sinne Niin, pääsee. mä just olin sieltä, että meidän ottaa sen sun yhden hyvän silmän käteen ja sillä niin ohjata sitä konetta, koska siis kukaanhan sinne kyytiin ei tule. Sehän Siis siis, mietin, kun mä katsoisin kuolleen kulman siellä taivaalla. siis se olisi kamikatselento. Niin olisi. Että siis ei jumalauta, mutta joo, siis oot hävittäjän videoita katsonut. Joo, siis se tempasi mut mukaansa vähän sen, mutta siis nyt niitä tulee taas niin joka tuutista sitten, ja siinä lukee aina se, Eva siis kuuluu, soi se zombie, zombie, Joo, zombie. Ja sitten toinen siis on ollut, ootko nähnyt siis Espanjan Temptation Island? siis nyt täytyy kyllä hän kieltä sanoa, että en. Siis koska, mä en tiedä, siis, mutta tästä mä oon tykännyt jokaisesta videosta, mä tiedän nyt, että sen takia se syytäntä mulle, kun mä oon tykännyt jokaisesta videosta, perehtynyt aiheeseen niin hyvin kuin mä pystyn, ja siis jos joku, joka tätä nyt kuuntelee tänä turmion päivänä, niin tietää, että mistä sen näkisi edes jonkunnäköisillä tekstityksillä tai Ja älkää englanniksi missään nimessä kertoko Pentikäiselle. siis kertokaa mulle, koska mä en siis mä yritän ymmärtää, mitä siinä tapahtuu, mutta siis pähkinänkuoresta, niin siis siinä on tämmöinen, kun espanjalaiset, nehän nyt on tommosia tulisia latiina, tiedätkö semmosia, Mm. niin
en tiedä johtuuko siitä vai mistä, mutta siis siinä on tämmöinen mies, joka näkee, kun sen tyttöystävä pettää siinä iltanuotiolla, niin siis se pistää juoksuksi. Siis se lähtee, se ampasee kuin rakeetti taivaalle ja se painaa sillä hiekkamaan pölyä ja se valoa nopeammin juoksee sillä rantaa pitkin sinne siis tyttöystävän villalle. Siis sanoiko sä nyt mulle, että tämä mies on niinku vesiä pitkin Jeesuksen elkei juossut niinku saarelta toiselle, vai onko se niinku Ei, Mooseksen tavoin vitu laittanut mereet kahti ja juossut siis sitten se siellä varmaan, vitu hiekkapöllyn? siis varmaan mä veikkaan, että se laittoi mereen kahtia, koska siis ei veden päällä mä en sen nähnyt juoksemaan ainakaan siinä videossa, mikä oli julkaistu. Ja siis mä laitan kans tänne sinne meidän Marko Polo podcastin Mm. sinne Instagramiin. Mm. Ja voitteko kertoa, jos ette nähneet, voitteko kertoa, mistä se näkee, koska siis mä haluan tietää, mitä siis kaikki videot, mitä mulla tulee sieltä, ne on aivan sairaita ja ne on tasan tarkkaan semmoisia, miten mä käyttäytyisin, jos mut pistettäisiin Siis siihen. siitä mulla ei niinku epäilystäkään. Mä käyttäisin, mä juoksisin ja uisin, vaikka jos olisi saarista kyse, Siis niin mä mä voin sanoa, uisin. että mä en tiedä, että mä sanon, että mä veikkaan, että ennemmin siinä olisi uppoamisesta kyse kuin uimisesta jos sä sinne. Siis, niin Että, kuin mä oon aika huono uimaa. että vaikka sä vesipedoksi haluatkin itseäsi kutsua, niin sitä ei tarvi edes niin tiiliskiviä sitoa nilkkoihin, että sä voit pohjaa jo ihan muutenkin. Siis raukka, minä mietin, kun mä lähtisin, että mä uisin koiraa ihan sikaa hitaasti sillä Siis, veneellä, vaan joku joutuu pelastushelikopterin poimimaan, mutta sieltä mä mustasukkainen raukkaa koittamassa uida siis ei se ole millään pelastushelikopterilla, kun siinä ei tarvitse kuin kävellä rantaviivaa pitkin sen, niin saakeli kameramiehen, ja se ottaa suosta käsiä kynkästä, että nyt mennään, kun sä oot muutamaa metriä pidempään. että mä oon uponnut sen rantahiekkoihin. Niin, että sä oot montaa metriä niin pidemmällä on liekka päässyt. Mutta haluatko tietää, että mitä multa löytyy siellä For You-pagelta tällä hetkellä? No, Siis mullahan tuli tuosta zombie niin kuin, musiikista mieleen ensinnäkin se, että mullahan tulee siis nyt semmoisia maailman niin tämmöiset johtajat mafiapomoina videoita, mitkä on semmoisia tekoälyä luotu, että on semmoisia eläimiä, semmoisia valtavia tiikereitä, semmoisia niin norsuja, joilla on semmoiset sortsit jalassa. Ja ne on aivan siis niin kuin hyvä, että ne ei mahtuisi edes ovista sisälle, kun on semmoisia körmyjä. Niin, hyi. mulla tulee koko ajan sellaisia tekoälyeläimiä, että miltä maailman johtajat on tässä eläiminä ja miltä niin kuin, jonkun maan niin kuin, mafia näyttäisi, jos niillä olisi sellainen jumalaton niin kuin, eläin siinä niin kuin, Hyi, mukana. mä oon nähnyt kanssa ainakin Putinin semmosessa jossain puvussa. Siis, joo, siis mä oon nähnyt kanssa, siis niin kuin, hyvä, ettei siinä tarvinnut alkaa niin kuin, silmiä repimään päästä, kun oli näkyy semmoinen. Mutta siis sittenhän myöskin on ne saakelin, että sä heräät silleen, että siellä kuuluu taustalla se köhinä ja sä heräät ja sä katsot niitä käsiä, että siinä lukee, että POV heräät 1300-luvun niin kuin ruton runtelemasta Lontoosta ja oot niin heräät sieltä niin kuin kuolinlaavulta ja sä köhit ja sulla näkyy ne paiseet jaloista ja sä vaan kävelet siellä niin niitä katuja pitkiä rotaat juoksee sun niin vilisee jaloissa. Hyi, siis mä oon nähnyt ton kanssa, siis musta tuntuu, että mä oon nähnyt sitä painajaista, koska se musta tuntuu itselläkin, että mulla on se ruttokohta, koska se köhinä Mm. kuuluu mun korvista ja ne paiseet. Oikeasti mä oikein niin jotenkin hyi olkoon. Siis koska mun mielestä siis se köhinhän kuulostaa niin kuin pelottavan tutulta. Että se on meillä molemmilla harva se päivä, kun äänikin jähisee siihen malliin, että eikö se ole diagnoosia vaille. Meilläkin se. Siis voiko meillä olla siis myös plakue? Sitten voihan meillä olla mustasurma myöskin. Siis sehän tästä vielä oikeasti puuttuisi. Sehän se, mutta eihän sekään niin yllättäisi enää niin tässä konkurssissa Ei, myöskään. mutta se olisi kirsikkana kakun päällä kruunaisi meidän lista, sairauksien lista. Mm, siis niinpä. Sitten onko sä myös nähnyt, siis ensinnäkin, siis onko sä nähnyt niitä koiria, jotka pyörii, että siinä on se filtteri, ja että se näyttää, että ne koirat pyörisivät semmoisessa niin mikroaaltouunissa. Siis en ole kyllä nähnyt. Siis mä nauroin kuollakseni, niin tää tulee kans meidän sinne niin podcastin Instagram-tille, koska siis jumalauta mä näysin semmoisen videon, missä sillä koiralla on ihmisen korvat, ja sitten se pyörii semmoisessa mikrossa. Siis miten mulla ei ole tullut yhtäkään tommosta? Siis kiitän luojaa, mutta mä oon siis kyllä aivan kuseet housa nauron niillä videoilla, ne on aivan loistavia. Mutta siis oli ihan kauhea se, mikä oli nyt siis ihan vasta, kun se Angel Fish ui sinne pintaan. Siis se ei ole ensinnäkään mikään angel fish, sanoiko sä angel fish? Siis se niin kuin itse suoraan saatana Luciferuksen kainalosta ryöminyt syvänmeren kala, niin se ei ole kyllä mikään niin kuin enkelikala, vaan se on ensinnäkin siis angle, eli siis niin kuin joku tämmöinen kulma. Mutta siis Niin, suomeksi se on kyhmylyhtykrotti. mikä? Kyhmylyhtykrotti.
Siis onko sä ehtinyt googlata ja suomentaa se tässä välissä? Siis totta kai. Mutta siis oikeasti mullakin sydän särkyi, se oli aivan sydäntä riipasevaa. Että semmoinen pieni, kun se on aivan minimaalinen, kun se mahtuu Niin on. käällekin. Ja sitten kun se uiskenteli siellä viikkotolkulla sillä pienellä pyrstöllä pärski menemään, pääsi viimeinkin, oli se, että näki viimeinkin valon, jota hän ei itse tarvinnut luoda. Siis mä en kestä tota Siis, oikeasti. Ja siis se, että se on 2 viikkoa uinut ja 2000 mailia, mistä mä en tiedä paljon se on, mutta ihan sikaa siis paljon varmasti. Ja 2000 mailia. 2000 mailia siellä luki, ja että se on halunnut sen viimeisenä päivänä nähdä päivän valon. Niin. Ja Ja sitten siis siitäkin on, myös että rannikolle niin lyyhistyi. Mutta siis meristä tuli myöskin mieleen se saakeli, mikä se on se kuollut meri, joka on niin täytetty suolalla, koska mulla on tässä naamaissa siis suolapurkki. Ja mä siis siis mä oon jos joutunut tätä nakkeleen niskojen yli tänään. Ja siis toivottavasti sä et nyt tarkoita niin kirjaimellisesti. siis mä oon kirjaimellisesti, siis tää on se mun niin hyvä onnen suolapurkki, joka siis kuten näet, niin se on tyhjillään, koska mä oon niin paljon epäonnea kohdannut tässä viimeisten niin kuukausien aikana. Niin tässä nyt on kyse tosiaan siis siitä, että aina jos me jotakin epäonnista sattuu, niin mä otan näistä pienen ripauksen ja heitä ollaan yli. Niin se mä oon lukenut, josta se tuottaa, että se niin kumoaa sen pahan onnen. Ja siis mullahan, siis niin kuin sitä kuolleesta merestä puhuen, niin mullahan tämä niin oma huoneen lattiakin kuin semmoinen siis niin suolan peittämä. Siis jos joku nyt miettii, että miksi täällä mun puolella on niin hiljasta, niin siis mä oon sanaton. Siis etkö sä oikeasti siis fyysisesti heittele sitä hiekkaa? Heittelen, siis veikö sulta nyt kissakielen? Ei siis ihan oikeasti silloin, kun mä kokkailenkin, niin mullahan kuule tästä näin, mä oon aivan kuule ihan varalta, vaikka mitään pahaa ei koskaan tapahtunut. Mä otan silti pieni siipale, nakkaa olaa yli, sitten ripottelen loput ruoan päälle. Mikä? Siis ripottelen. Ja Siis siis heitä, kerran, ootapa, nyt te siis kato mua silmiin meidän mä katon sua Zoom-puhelun silmiin. välityksellä ja sano mulle, että sä heittelet oikeasti suolaa sun olan yli. Siis heitä, mä heitin kerran meidän äitiä vahingossa silmään. Ja siis siitähän se niinku riemu vasta repeeski. Sehän oli No siis hyvä, aivan, ettei puhjennut. Mutta ja siis siis ethän luen sä tee tota kiitos. siis julkisilla paikoilla. Siis totta kai teen. Etkä tee. Mä et kyllä tee. Siis mulla ei enää, niinku, siis mä en ota enää yhtäkään niinku epäonnen saakeli ennettä vastaan. Mullahan tulee siis koko ajan siis jossain niin noissa live-lähetyksissäkin, mullahan tulee siis sitä tarotkorttia ennustaa, ja mulla jatkuvasti on siis semmoinen mies, joka on semmoiseen seipääseen langennut, tai sitten se aktuaalinen piru. Ne on ne kortit, mitä mä oon niin viime päivinä saanut. Hyi, mitä ne tarkoittaa? No siis ei ne kyllä niin ainakaan mitään hyvää enteille. Et en mä tiedä, Siis mitkä niiden niin hyi. kuin, silleen, niin kuin tarkat merkitykset on, mutta ne ei siis, eihän se, niin kuin, jos tommoset kortit tulee vastaan, ei mitään niin kuin hyvääkään tiedä. Niin, mutta kun sä oot ollut aina tommonen ihan hirveä jotenkin Siis taikauskonen. se, että siis mullahan on luulosairaus ja mä oon taikauskon, niin siis sehän on niin kuin aivan, siis sehän on niin kuin fataali kombinaatio. Niin ja siis jos sä jotakin live-lähetystä katsot, missä ne nostaa niitä kortteja, niin siis siellä saattaa olla niin kuin monta tuhatta muuta, jolle se sama, Mutta kun sama se tyyppi katsoo sanoo. mua silmiä ja kertoo, että tässä on nyt sun onnenkortit. Ja minähän oon siellä korvatoreilla kuuntelen. Ja luon Lasku, katsekontaktin. Ja koitan sitä mun energiaa lähettää sen puhelimen välityksessä sinne toiseen suuntaan. ja lasku tulee perässä. Siis sieltä kuule tulee semmoista laskua. Siis ihan oikeasti. Siis muistaakseni silloin, kun oli teksti-TV, Muistan. niin siellähän oli siis semmoinen, tämä tuli aina niin kuin aivan joskus ennen Sian Piermää, niin siellä oli semmoinen ohjelma kuin Astral TV. Ja siis siellä oli joku semmoinen, jonka nimi oli joku Heluna, tai joku tämmöinen hoola alkava Hilma, siis eikö mikä helvetti sen nimi nyt oli, niin se Mm. siis semmoisilla foliopalloilla ennusti, että se oli siis ottanut keittiöfoliota, röpistänyt ne semmoisiksi pieniksi palloiksi, ja sitten se oli semmoinen kori, näin sekoitti ne foliopallot ja nakkasi siihen pöydälle. Ja sitten se kertoi sulle, että mitä tulee tapahtumaan tulevaisuudessa. Eihän sieltäkään koskaan mitään niin hyvää tullut. Siis onko sä niinku kattonut sitä teksti-TV-aikana, sitä Astral TVtä ja kattonut, mitä huominen tuo tullessaan? Joo, siis oon kattonut. Ja siis mä oon melkein ottanut myös, siis olikohan se niin Heluna, mutta mä oon myös häneen melkein ottanut siis niin yhteyttä myös. Mutta siis Siis mä luin, etkä on. siis mun siskon kaveri on kuulemma soitellut tosi paljon sinne Astra TV:seen, ja sillä oli siis kuulemma aivan, niin kuin, aivan taivaissa niin puhelinlaskut. No mitä sille sitten ennusteet? Kun mä en ole ikinä, hei, No, pitäisikö meidän käydä ennustajalla ensi kerralla, kun mä tuun Lontooseen? siis mä nyt sanon sulle Marja sen, että A, me ei olla pelaamassa spiritismia, vaikka sä kuinka monta kertaa mutta kysyt. B, se, että mä en ole siis minkään ennustaja-eukon luokse menossa, koska sieltähän ei tule mitään muuta kuin niinku oikeasti lyhyt eliajan ennuste.
lyhyen ja rajun, eli niin kuin, ajaa ennuste, semmoinen, että niin kuin kaikki, mikä voi kapsahtaa nilkkaan, niin aivan varmasti kapsahtaa ja niin kuin kovaa. Siis kun mä en ole ikinä, mulla ei ole mitään tarotkortteja nosteltu. Siis mullahan on täällä, mä saan mun kämpiksellä tarot-kortit, niin sitten kun sä tulet tänne Lontooseen, me voidaan tehdä yhdessä luento. Okei, siis osaatko sä tehdä jotakin tarot-luentoja? Siis en. No. Mutta kyllä Siis voidaan tehdä. Mutta mä siis voin mä haluaisin niiden mennä semmoiselle ihan live-lähetystä, semmoiselle... niin, Niin. että mä niiden live-lähetystä avulla voi opetella. Niin, ja siis kun mä haluaisin mennä semmoiselle ihan, niin kuin, tiedätkö, siis semmoiselle ihan kunnon kristallipalloennustajalle, niin Ja voinko sieltä, mä edes käydä, jos sä et uskalla tulla, niin voinko mä mennä? siis se kristallipallohan muuttuisi mustan väriseksi. Jos se, Siis hyi, että vähän olisi kauheeta, mutta se ei ole edes kauheata, vaan se olisi totuus. mutta siis se olisi aivan, niin. Koska sieltäkin oikeasti, niin siellä ei meille kummallekaan, siellä ei mitään muuta näe meille kummallekaan kuin vaan se lopullinen määränpäällinen helvetin portit. Mutta siis kun mä en ole ikinä uskaltanut siis pelata sitä Spiritismia, me ollaan sun kanssa suunniteltu sitä, muistaaks sä? Siis mä en muista, mutta kun sä olit silleen, pelataan siellä sun luona, ja mä olin, että me ei jumalata, että mä en halua tänne niin sitten oikeasti niin iskostuu joku demoni, että se jää niin asuuttamaan tää mun taloa tänne, tai sitten taloa tai siis huonetta, mitä lienee. Niin, ja siis me kauheat rotaat, oikeasti kauheat nyt ajatella tällä, mutta siis mehän mietittiin meidän kavereita, kenen niistä on huono. Siis mehän mietittiin kaikkia niin lokaatioita, että kenelle olisi tavallaan silleen vähiten paha, jos se demoni niin päättää ihan asumaan sinne. Niin, mutta se on oikeasti aika... Siis me olisi pitänyt pelata sitä siellä Charlesin luotella, kun siellä oltiin pelattu sitä jo. Siis, Ja vielä siis siis se oli, jää. siellä oli niinku sen pelin jälkimainingit meneillä. Sen takia siellä oli ne niinku hämähäkit, missä oli noidan pesäke, niin siellähän oli jo Niin niinku, oli. se riivaus oli jo tapahtunut. Niin kuin siellä se olisi ainakin ollut helppo, mutta siis mä en uskalla. Siis mä voin kertoa sen, että vaikka mä kuinka ikinä, tiedätkö, heittäisin täällä, niin kuin murjaisin minkälaisen vitsin, niin sit minä Mm, en pelleile, tiedätkö, sitten semmoisilla asioilla me en. tullaan niin tommosia, tiedätkö, että jos on joku, että joku vaikka sanoo, että jostain tulee huonoa onnea, niin enhän mä nyt sitä tee, vaikka siis liekö miksi siis koko ajan juoksee mustat kissat tie yli ja peilit särkyy, ja siis se on Joo, niin mun viikoittaista arkipäivää, mutta siis niiden lisäksi vielä, että niinku oikeasti tahallaan niinku kaivaisi itsellensä niinku kuoppaa, niin ei. ei. Tässä ollaan jo niinku oikeasti liki mulla alla, kun ollaan niin syviä kuoppia ei valmiiksi kaivettu, niin nyt ei ole enää Niin. varaa alkaa yhtäkään niinku lisää lapiota siihen niinku soppaan vielä heittää. Mutta siis joo, siis niinku kaikesta tuommoista taikauskosta, siis ensinnäkin, siis mähän on sitä mieltä, että mulla on täällä nyt asuu jotain keijuja täällä mun huoneessa, tai jotain myyriä, jotka vie multa siis tavaroita. Koska siis mullahan on hukkunut siis muun muassa meikkisieni, mutta se nyt lienee ihan hyvä, että se meikkisieni on hukkunut, koska siis mä en tiedä, mikähän niinku mikrobipesäke senkin sisällä niinku asusteli. Olikohan se käynyt mun meikkipussissa? Siis siellä sun kastella hygieniassa, siis siellä Jumala hylkäämässä säkissä. Sehän ei ollut enää edes mikään pussi, vaan sehän oli niinku oikeasti semmoinen niinku, semmoisen nuuttipukin säkki. Niin. Siis Niin, meikkipussihan se oli. ei. Muuta mulle ei ole sanottavaa kuin, että ei. Mutta siis onko sulla kadonnut muuta kuin se meikkisieni? No siis milloin mitäkin, ja sitten mä yksi päivä olisin, että kuka helvetti, niin kuin, että mihin mulla nämä niin kaikki tämmöiset arvotavarat, mulla oli kotiavaimet hukassa, AirPodsit, kaikki tämmöiset oli hukassa, mä, että kuka, niin kuin, että mikä helvetin että kuka paskiainen täällä on niin käynyt niin mun taskut tyhjentämässä. Mutta sitten Niin. mulle paljastui, että siis siellä mun taskussa oli reikä, ja ne oli kaikki siellä mun untumatakin niin täytteistä. Siis, no ja se, kun mulla tuli ensimmäisen mietitys, jos sulla meikkiä katoaa, niin sulla on sillä aika monta niitä kämppiksejä kanssa. Niin, mutta ei siis, eihän kukaan täällä mun huoneessa nyt herra Jumala käynyt. Mutta siis mulla on meikkisieni kadonnut, mutta se voi olla siis ihan, että siellä on ollut suojelusenkelit matkasta, mä oon multa sen vienyt. Että ne on ollut, että nyt sulle tulee niin kuin se aktuaalinen niin kuin musta surma tai Niin. joku niin kuin sairaus tästä vielä iskostuu, jos sä sitä meikkisenä kerrankin käytät. Ja Niin, siis, voikohan se muuten niin, johtua, kun mulla on ollut vähän sellaisia iho-ongelmia, niin siis voiko se voi. johtua siitä mun meikkipussin hygienisyydestä? Siis kun siinä ei ole ensinnäkään mitään hygienistä siinä sun meikkipussissa. Siitä hygieniatason puutteesta se voi kyllä johtua. Ja johtuukin. Nyt ihan siihen ei edes mitään kosmetologin niin kommentteja tarvita. Siis pitääkö mun hommata, siis onko näin käynyt, että mun pitää hommata uusi meikkipussi? Siis on. Siis sun pitää hommata meikkipussi. Ei edes uutta meikkipussia, koska sitä Jumala hylkäämää säkkiä he ei voi millään niin tasolla meikkipussiksi kutsua. Mutta siis kun mä oon muutama vuosi sitten lähtenyt jonnekin reissuun, pakannut meikit sinne, ja mä koin sen niin semmoiseksi käteväksi, että mä en niin pitänyt siellä. Että sä se omakses koit. No, siltä se näyttääkin, että se on ollut useamman vuoden käytössä. Siis se on. Mutta siis, kun mulla tuli nyt mieleen tuosta sun taikauskoisuudesta, niin siis Mm. muistatko silloin kerran, kun siis mä vähän niin silloin säikähin, tai siis oon mä sua ennenkin säikäyttänyt, mutta silloin jotenkin niin ekstra paljon, kun me oltiin
syömässä Hesburgerissa, olit käymässä Suomessa. Ja Mm. sitten, Ja niin olikin sitten Stacy Hese, Stacy Hese. niin oltiin, ja meillä siinä nautiskeltiin ihan hyvillä mielin kerrosaterioita, jos mä puhuisin, kun mulla on yksi semmoinen pieni draaman poikainen meneillään mun elämässä, ja mä sulta vähän kyselin elämäohjeita taas, sokea, johtiko se sokeaa, ja Niin. sitten mä kysyin sulta jotakin vinkkejä, niin kun sä yhtäkkiä paljastit sen paholaisen silmän sun kaulasta, näin, katsoit mua, katsoit mua syvälle sielua, ja sanoit vaan, että käärmet ei kauan nurmikossa suhisi. Niin kuin mä olin vaan se, että mikä se olisi puutarha ilman käärmettä. Mutta jos tämä on kaulassa, niin siellä ei kauaa ei enää niin ruohokaan vilisi sillä käärmeellä. Siis ihan oikeasti, mutta siis mullahan ei ole enää, siis kato, mitä kävi viime yönä. Onko sultakin tippunut se? Siis multa olisi tippunut, mä en täällä niin yritän rintojani esitellä, vaan siis se, että siis ihan oikeasti, mulla siis katkesi se viime yönä, se mun koru. Ja siis nyt kaikille, ketkä ei tiedä, niin siis me puhutaan nyt siitä niin pahuuden silmästä, eli se evil eye. Ja senhän tarkoitus on semmoinen, tai siis sanotaan, että sä et saisi sitä itsellesi ostaa, vaan sun pitää sanoa ostaa se niin lahjaksi jollekin. Että se suojelee sua tavallaan niin kauan, että se niin imee tavallaan muiden semmoiset negatiiviset ajatukset susta poissa. Mutta sitten, kun se katkeaa, niin sitten se on tavallaan tehnyt kaikkea, että kaikki niin on jo imetty pois, ja sitten se särkyy. Niin se mullahan oli siis kaulassa se hyvinkin pitkä aikaa, mutta nyt se sitten boksahti pois. Niin mä, että kuka siellä niin jotain hautua mun pään menoksi nyt. Mm. Niin sitten sä niin innostuit siitä, että sunkin on semmoinen saatava, kun sunkin on Mm. muutamat sillat tullut elämän aikana poltettua ilmeisesti. Siis niin on. Ja sähän sanoit, että minä jos joku sitä tarvii. Niin, Että mä sanoin, että kaikki, sä tarvit. niin, että kaikki ästät on otettava hihasta ja kaikki keinot on otettava käyttöön. Niin siis Mm. mähän sitten kun vihjailin, kun mulla on koitu ongelmaksi just se, että kun sitä itselle saa ottaa, siis ostaa tai tilata mistä, niin sitten mä vihjailin sille hienovarasti mun kaverille, kysyin, että kuka ostaa mulle joululahjaksi tämmöisen. Mun yksi kaveri osti, ja siis se oli raukka oikeasti Iina tilannut siis Swarovskilta mulle semmoisen Mm. siis superkauniin, sellaisen, varmaan piti mua silloin vielä hyvänä ihmisenä. Siis ei Ja olisi kannattanut, sanotaanko sen verran. niin, koska siis se paskiainen oli mun kaulassa puoli tuntia. Siis lieneekö edes niin kauan? Musta tässä oli ihan niin minuuteista kyse. Siis 25 minuuttia. Siis yksinumeroisista minuuteista kyse. No Ja, 7. niin. Mutta 7 on onnen numero, että liekkö ihan sitä niin 6 pedon luku. Mutta siis, kun se oli aivan kauhea, siis kun mä olin niin, se oli otettu siitä, mä vielä säästin, mä saisin vähän ennen jouluaattoa, mä jouluaattona se avasin, puin kaulaan, lähdin siis joulupöytään, ja siis me oltiin siinä vielä, siis liekö sillä ollut vaikutusta, että ollaan oltu siinä niin suvun kesken ruokaa syömässä, niin siis kolahus vaan kävi, kun se siis naks tipahti mun kaulasta lattialle. Se ei ollut monta minuuttia ollut. Ja siis mä katoin, mä zoomasin oikein kun puhelimella katoin, että miten se on katkenut. Se oli siis ihan katki. Siinä ei ollut Niin mikään keskeltä. irronnut joku solki, vaan siis katki, ihan niin kuin se olisi poltettu. Siis Niin kuin poltettu. liekillä. Sieltä on kuule itse niin kuin Lucifer tullut näyttämään naamansa ja polttanut sen sulta niin kuin paskaksi sen silmän. Siis niin varmaan on. Ja siis tää oli aivan kauheata, koska mä itkua tihrustaa. Mä mietin, että mitä tää nyt tarkoittaa, kun sä olit pelotellut mua ja oikeasti, että mä en ole nukkunut varmaan, siis varmaan insomniasta kärsinyt taas, ja en ole nukkunut varmaan kuukausia Älä sitä mua pelkoperseestä. syytä, vaan ihan sitä Kreutz Jakobsenia. mutta, mutta niin mä laitoin sulle Evil Eyen asiantuntijalle sitten viestiä, että mitä tämä tarkoittaa, että tämä pirulainen tippui mun kaulasta alle 10 minuuttia. Niin siis sähän Mm. vastasit vaan, että se tarkoittaa sitä, että sulle halutaan liian paljon pahaa, että se korukaan ei voi enää auttaa mua. Niin mä vastasin sieltä sekunnin murto-osassa, että nyt on tosi kyseessä. Että nyt Et nyt tarvitaan on liian apua. myöhäistä. Niin, mä, että tässä ei enää niin kuin, mitkään muinaiset loitsut kasa pelasta. Niin kuin, hävityksen ja kadotuksen tiellä ollaan jo niin pitkällä, että Niin, mutta miettikää nyt jouluaattona minä raukka uuden korun kanssa siellä just saanut kinkun lautaselle, niin Liisa vastasi vaan, että niin paljon sulle halutaan pahaa, että mitään ei ole tehtävistä, ja edes se pahuuden silmä ei voi sua suojella. enkä mä nyt ihan noin laittanut. Se on, siis, Vastasit niin kuin, aivan kuin brutaalin rehellisesti. siis mutta sieltä tuli faktatietoa, sä kysyit, ja sitä sä sait. Mutta se ei, en mä nyt noin Herran Jumala. Kyllä mä siellä vähän lempiämmin on No vastannut. varmaan oli lopussa luki, että hyvää joulua. Ja onnellista uutta vuotta. Mutta yhteyttä enää pidä, jos kaulakorutkaan ei pysy kaulassa, niin sekunnin murto-osaa pidempään. Mutta, Ei jumalauta.
Mutta siis voidaanko me sopia nyt, että me molemmat tilataan jostain, niin mistä saa isoimman määrän niitä Siis koruja ja joo. lähetetään vaan ristiin toisille, että sitten aina kun se tipahtaa, niin me voidaan niin itse ottaa Siis uusia. sullehan mun pitää tilata joku 100 korun multipack. No, siis kun niin tarvii, ellei mä sitten tatuoi semmoista silmää vaikka mun otsaa. Siis sähän et ala tässä niinku oikeasti semmoista, sulla on pahuuden silmän kykloppisilmä päässä. Siis sehän se, siis sen jälkeen mä en enää ottaisi sitä sunkaan päätä vastaan. Niin kuin me puhuttiin siinä meidän aikaisemmassa jaksossa, että me oltaisiin niin kuin Frankensteinin hirviö. Ai Jos, elisiirrossa. niin, jos meidän niin ruumiosia aletaan niin toistemme kesken vaihtamaan. Niin mä, että siinä Mutta siis vaiheessa, jos sulla voisiko on... se olla silleen, siis jos se olisi tässä otsassa se silmä, niin voisiko se olla tiedätkö, silleen, että jos joku haluaa mulle jotain pahaa, ja sitten mä vaan tiedätkö, vilkasen näistä päin se silmä, niin sit kaikki vaan niin pahuus kaikkoa mun Siis ympärillä. ai sille, että se sieltä niin ampuu jonkun laaserin sieltä sun otsasta. Ja tuhoaa Niin. niin pahan. Siis mä voin kertoa, että sitähän ei saa missään nimessä tatuoida, koska sittenhän se niin kuin, sitä ei saa tavallaan pois. Että tavallaan, että sit kun se on imennyt sen pahuuden, niin sitten se alkaa tulla sun niin sisälle, koska se tavallaan pääsee rikkoutumaan. Hyi. Niin, eli älä ota mitään kykloppisilmään ihan oikeasti. No kun mä Koska just ajattelin, että jos tää sanotaan vaseen sopimuksen irti, niin sit mä olisin siis voinut sanoiko niinku sä, että vaan jos se sanoo sopimuksen irti? sanoa, sanoinko Musta tuntuu, merkkejä että siitä nyt on ilmassa. sopimus alkaa niin kuin lähentyä loppua eikä uusintaan näy. Sisko, sisko voi olla, mutta siis mietin nyt, kun se korvaisi sen, tai sitten mä tekisin silleen, että mulla olisi, näin, jos mulla ei olisi sitä vasenta silmää, niin tuohon luomeen tatuoisi sen, että kun mulla on tää oikea Ei. silmä auki. Siis jos sä mulle silmää vinkkaat ja sieltä tuijottaa Evil Eyes niin vastaan, niin siis, siis Herra Jumala, eihän sun vieressä enää uskalla sen jälkeen nukkuakaan. Kun se on silmät kiinni, oli yö tai päivä tai sato tai paisto, niin sulla on silmät niin sojottaa joka tapauksessa niin kuin, ties mihin niin kuin jokaiseen niin kuin idän ja lännen suuntaan. Niin, siis hyvin kauhea, mutta enhän mä nyt sitä oikeasti uskalla tatuoida, jos siinä on tommosia riskejä, että se pahuus kääntyy sitten mun sisään. Jos ei vielä siellä ole, niin siis kyllähän sitä vältellään niin kaikin Mm. mahdollisin keinoin. Mutta siis joo, tehdään silleen, että ostaan toisille ne korut sitten. Joo, mutta onko sulla semmoisia muita juttuja, niin semmoisia, kun sä just käytät, sen mä tiedän, että sä käytät sitä Evil Aita, siis uutena tietona sä heittelet myös sitä suolaa sun niin olayli, ja mä en tiedä mitä mieltä mä oon sitä, mä en tiedä kuinka kauan me voi olla enää ystäviä, mutta siis onko sulla jotakin niin muuta vielä? Ai semmoisia, mitä mä teen, niin suojellakseni Mm. itseäni. Siis en mä nyt mun mielestä, ei mutta ainakaan vielä toistaiseksi ole mitään semmoisia tullut, että mun pitäisi valot sytyttää 3 kertaa päälle ennen kuin mä lähden pois kotoa. Käyttää Niin, 3 kertaa kiinni ja 3 kertaa päälle, että kaikki. Ja siis, sitten en mä vielä mitään suitsukkeita myöskään alkanut polttamaan. Mutta siis liekö se kiva ajan kysymys. mutta siis katsokko siihen liittyen, Mm, koska mehän ollaan tämmöisiä entisiä hevostyttöjä myös. joo. Siis mitä, nyt mua niinku oikeasti pelottaa, että mitä Niin, mutta siis sellaista. mulla nyt tuli semmoinen olo, että mun ei varmaan pitää sanoa tää ääneen. Tässä kuulostaa niin kuin sitä on paljon normaalimpi mun päässä, kuin mitä tää nyt tulee kuulostaa. Mä niin tajusin sen. Mm, Mutta siis, kun mulla on semmoinen, tiedätkö, kun hevosilla, kun Ester, kun sä niin kuin, joo. niitä esteitä, että sä lasket niitä laukkoja, että ne Mm, viimeinen 3, aina sanotaan 1, 2, 3, mm. kun se ei voi laukkaa hyppää. Niin siis mulla oli joskus varmaan lähtenyt sitä ajoista liikkeelle. Mutta siis mä välillä, kun mä kävelen jossain, niin lasketaan semmoisia pylvää välejä, se, että mun pitää saada se Siis 3 niin kuin tasan. Siis ei vittu, siis mä lasken kanssa mutta yhtäkkiä mieleen, että mä en pysty astumaan esimerkiksi, jos on semmoisia, mä en ikinä astu niille viivoille, vaan mä aina astun niin kuin tavallaan semmoiseen, mikä se on semmoinen tiiliskivi, jos on Siihen lattiasta. rakoon. Joo, mä en ikinä astu siihen rakoon, mä en ikinä mene niinku semmoisten niinku telineiden alta, minkään niinku semmoisia, jos mä pystyn välttämään semmoisia rakennustelineitä, niin mä en mene koskaan semmoista alta, koska mä oon kuullut, että sekin tuo niinku huonoa onnea. Että mä en astu myöskään viemäreiden päälle. Viemäreiden päälle, tuoko sekin huonoa onnea? Siis siis jostain mä oon se lukenut tai itse keksinyt. Siis mä veikkaan kyllä, että sä oot keksinyt sen itse, mutta siis laskeeko säkin siis laukkoja? No siis periaatteessa joo. Siis musta tuntuu, että mullakin on aina semmoinen 3 rytmi. Niin, mutta siis se asia mun pitää nyt korjata, että siis mä en oo oikeasti mitenkään, kun mä kuulostan nyt semmoista valojen napsuttelijalta, niin siis mä en oo semmoinen, että mä tiedätkö, kaikkea niin lasken. Siis Niin kuin, oot. Tässä nyt ei käy en enää sen oo. kieltäminen. Mutta siis kun mähän kuulostaa hullulta, siis mä en mitään muuta laske kuin laukkoja, niitäkin Niin, harvoin. mutta mä sanon sulle Maria yhden vaan sanaa, että kyllä hullu hullun tuntee. Että ei Kyllä tässä koira niinku, koiran tunnistaa. siis sanoppa muuta, mutta siis ihan oikeasti. Tähän Joo. loppuun, Mm. siis ensinnäkin, mulla nyt jäi kuumottelemaan, sitten me puhuttiin, että syvämeren kalasta.
Niin siis mulla tuli yhtäkkiä mieleen se, että onko sä siis kuullut siitä salaliittoteoriasta, että NATO on istuttanut semmoisen megalodon hain sinne meren pohjalle. Siis koska tämä jos joku, niin tähän mä uskon. Ai, Siis siis, ai kuka? NATO? ei NATO, vaan NASA. Kun mä ajattelin, että onko se nyt ratkaisu niitä Itämeren laivoja vastaan. Se on sitten se uusi niinku, sodankäyttöase. On se Vittu, megalodon, että siellä joku sen suitsi ja hyppää selkään ja lähtee kuvittu Triitonin elkei valtaamaan 7 merta. Siis ei kuvittu NASA. Mutta siis miksi niin olisi tehnyt? Siis katoppa, nyt mulla ei ihan tarkkoja vuosilukuja nyt niin mielen päällä, tai en voi suoraan tästä niin lonkalta heittää, mutta siis Mm. ensinnäkin NASA, hän on tutkinut siis totta kai niin merta, tai siis NASA tutki merta ennen kuin se niin alkoi tutkimaan avaruutta. Mm. Ja sitten jotain kummaa niin tapahtui, että NASA lopetti merten tutkimisen, siirtyi siihen, että aletaan tutkimaan avaruutta ja sitä, että miten me päästään tuota planeetalta pois. Niin mä, että mitä vittua sieltä merenpohjasta on niin löytynyt niiden jättiläiskalmareiden lisäksi. Niin sitten joku tämmöinen kalastajamies, ja siis nyt mä haluan tähän alkuun heti sanoa, että tämä ei ole kalavale, vaikka se onkin ollut kalastajamies, joka tämän tarinan on kertonut. Niin, Vaan totisinta totta. siis totisinta totta. Niin, että hän on siis kalastusretkellä ollut vaan se, että mikä helvetin niin häkki täällä on jossain keskellä Atlantin valtamerta. Ja se oli sitten kuulemma nähnyt semmoisen aivan valtavan häkin niin kuin siellä meren pohjassa. Ja se oli nähnyt siellä, kun oli vaan pyrstöä päättänyt näin. Niin mä epäilen, että se on, että sitten sanoi, että se oli sen mielestä se Megalodon High. Mä kestin se vahingossa tuossa välissä paljastit, että mä epäilen. Ei, siis se sanoo, siis se kalastaja sanoi, että mä epäilen. Ja sitten siitä on sen jälkeen useampikin kalamies sanonut, että se hei niin epäile vähän niin voi sen varmistaa, että se on varma tieto. Että siellä on ollut Siis Megalodon. eihän ne voinut nähdä mitään häkkejä jossain keskellä Atlantin valtaa. Siis mitä ne on siellä tehnyt? Ne on ollut Nehän siellä yhdet yritti mennä sen rapumetsällä. meren pohjaan ja räjähti se koko niiden putkino. Ei, kun ne on ollut siellä rapuja metsästämässä tai jotain, ne on sieltä kaivannut. Ehkä ne on ollut öljynporauslautalla. Mutta Joo, mutta jossain siis se on se... Mitä että? niin kuin mullakin siis, koska siis toi, että kun mä siis aina siinä just kun menee sinne TikTokiin sinne syvään Mm, päätyy, niin kuin mullakin tulee sille just niitä, että minkä takia se niin kuin mereen tutkiminen on lopetettu, mutta mä en ole siihen vielä niin niin. hirveästi perehtynyt, mutta Tai pitäisikö mä nyt koska, perehtyä? tai koska mehän tiedetään enemmän siis avaruudesta kuin meidän omasta, niin omista meristä, valtameristä. Niin, mutta siis sanotaanko, että se mitä se Angelfish näytti, niin ei se kovin hyvää lupaa myöskään, että Niin, mitä mutta siis, sillä pohjalla on. niin, no siis kun meitä kahta katsoo, niin eipä niin kuin meilläkään mitään mekin tässä sanotaan, että miltä se on se anglekala näyttänyt. Se niin Totta sekin, saakelin mutta siis kun mä en nyt tyhmylyhty. ihan, siis mun pitää vähän nyt tutkia koska siis sä aina kerrot mulle, mulle aina kerrot niistä kuun pimeistä puolista ja niistä, mutta siis kun mä en nyt tuohon Megalodon, kuulostaa nyt vähän niin kuin silleen kalavaleelta, niin kuin näin Siis ei, sanottuna. mutta kun mulla on aina se, että mä aina faktana kerron sulle kaiken. Ja sitten saa aina silmät sinisenä uskot. Koska mäkin uskon, mä kerron ne sulle mun omana faktana. Mutta se, että onko ne niinku kolmannen tahon niinku tarkastamia tietoja, niin se on sitten asia erikseen. Mutta siis ihan oikeasti, siellä siis joku siellä vaanii siellä meressä. Onko sä nähnyt ne Megalodon-elokuvat? Kun se Siis mä kaljumies oon siellä nähnyt sen taistelee. Megalodonin kidan. Siis, no sitä suuremmalla Mä syyllähän oon siellähän se on ja oottaa vaanii meitä merten syvyyksissä. Ei, kun mä oon nähnyt semmoisessa isossa akvaariossa, missä mä oon käynyt, vai mikä se, siis semmoinen Sea Life, tai mikä, Mm. siis semmoinen, siis en Helsingin Sea Lifeissa, vaan siis tuolla, siis Las Palmasissa, niin siellä oli semmoinen megalodonin suu. Mä oon ottanut sitä kuvaa, niin mä voin laittaa senkin myös sinne Siis niin, että se on ollut ensikosketus siihen, kun me päädytään sinne kitaan. Mutta siis niin kuin ihan oikeasti siinä Megalodon-elokuvassa, koska siis nythän meillä on löydetty valtameriä alta. Että siellä on oikeasti meriä, siis merten alla, semmoisia salaisia onkaloita, koloja, liekkä siellä kaikki ne laivat, mitkä sinne Bermudan kolmioon on kadonnut. Siis mä en Siis kuka epäile on sitä. löytänyt, sinäkö? Siis niin tämmöiset tiedemiehet. En mä tiedä, että kuinka niin kuin luottoja lähteitä. Siis Anniina aina sanoo mulle, että pientä lähdekritiikkiäkin jos. Mutta se on semmoinen, mitä siis mähän uskon kans niin kuin aivan kaiken, mitä mulle Niin, siis kun kerrotaan. niin uskot, kun en mäkään kyllä niin hyvä uskonen, onko sinä?
Siis mä uskon, minä hyvä hölmö. Ja sitten mä Niin, kaiken sun näköisen... perässä me sinne Charlesin luoksekin lennettiin. Niin, mä että minä pieni hyvä uskonen hölmö. Niin, koska siis musta tuntuu, että mä oon joskus sanonut, kun me ollaan oltu lapsia, niin sulle, Mm. että jos jonkun kotilemmikin pakastaa sen jälkeen, kun ne kuolee, niin ne herää henkiin. Ja mun mielestä se on niin hyvä, että on ollut laittomastakin eläintä. Se ei nyt tämmöinen taas. Siis ihan oikeasti, siis koska meidän pitää tehdä siis erillinen jakso siis kaikista eläimistä, mitä meillä on ollut, koska mulla on ollut niitä ihan katras. Niin, Mutta siis, siis niin, eläimillä mä tarkoitan salaisia ötökkälemmikkejä. siis mulla on ollut siis ihan eläin. Mä en ole vielä tuohon ötökkävaiheeseen päässyt, missä sä oot siis tälläkin hetkellä. Mutta siis mulla on kyllä Mm. ollut kans kaiken maailman niitä elukoita. Mutta siis sun ensimmäinen sana ihan sama, mitä sulle sanoo, niin on aina, että ai oikeesti. Ja sitten ja aina vaan, okei, mennään vaan. Tai joo, jos mulle sanoo, että, niin, että lähdetäänkö jonnekin, niin mä oon täällä Finnairin sivuilla. Paraamassa ei tulijamassa tulille, jos jonkinmoista reissun tykkää. Ja noissa siis salaliitoista, niin sä laitat vaan sanaan kiertämään. Siis mä pistän niin sanaan kiertämään, kyllä aivan kun pappi laittaa sen niin kopaan siellä kirkossa kiertämään, niin minä pistän salaliittoteoriat. Ai, Mutta ai, siis ai, mä ai. uskon vakaasti siihen, että sillä merenpohjasta kyllä löytyy, jos Siis jonkunmoinen meitä megalodon. muistuttava syvänmeren olento ja kala. Ja siis ihan oikeasti, niin kun me puhuttiin siitä, että niin kuin POV, että heräät näin, niin mä näin siis semmoisen myös, että heräät niin merenneitona. Niin, siis mä mietin, koska sielläkin näkyy semmoinen, semmoinen useamma silmä omaava se jättiläiskalmari. Mutta tiesitkö sä Mutta muuten, siis ne on siis tekoälyn tekemiä ne videot, eihän oikeasti ne ole niin merenneidon kuvaamia, jos siis siis, niin ajattelet. siis, niinhän ne meille väittää. Ei, mutta, siis mulla nyt tulee tähän väliin vielä illan viimeinen nippelitieto. Siis Ja näin siis, lopu koskaan. ja siis tämä oli mun mielestä se nippeli on tähän oiva sana, koska nippeli, nipple, nänni. Triton on ainut niin koko Disney-sarjassa, kello on nännit Tartsanin lisäksi. Siis kuka? Triton, se Arielin iskä. Seitsemän meren kuningas, Siis eikö mukaan Aladdinilla esimerkiksi joka ole? oli siellä Peniksen mallisessa linnakkeessa asu. Siis ei nyt mennä taas näihin sukupuoliin, Mutta mutta sehän siis oli siis ihan aktuaalinen. oliko? Oli. Mutta siis kyllä kai Aladdinillakin on. Sekin on Aladdinilla ei ole nänneä. Fun fact, Aladdinilla ei ole nänneä. Siis se, koska mä oon tarkastanut useamman kerran. Tartsanilta löytyy nännit ja Tritonilta. Ai Tarzan ja Triton on ainoat. Niin, vai onkohan Tritonillakaan nänneä? Mun mielestä Tritonilla on nännit. Siis, mutta tiedätkö mitä? No, Siis nyt taas alkaa niin mennä sille leveelle nämä meidän jutut, että nyt on varmaan pistettävä niin pillit pussiin, kerättävä siis viimeiset niin mun järjet. ori vielä laukkaa nyt villinä täällä, että sitä ei vielä voi karsinaan laittaa. Sitten mä etin täältä Triton. Siis Triton. Sitten kun mä just kuuntelin sitä, että nyt pitää sun taas laittaa se kuuluisa ori takaisin talliin, ennen kuin tässä Ei, niin siis, aivan on taas maine menetetty. siis siitä ei tarvitse enää murehtia, koska se on jo tapahtunut. Täällä Tritonilla on nännit ja Tartsan nännit. Se on tämä viimeinen asia, minkä mä googlaan tälle iltaan. Tartsan niple. Tartsanilla on nännit. Tämä on nyt verifioitu tieto. Ja sitten, Mutta siis minkä takia sä tiedät näin paljon noista niitä Disney-olentoja, niistä hahmojen siis siis koska tämä oli taas nänneistä? joku mun Googlen syvä sukellus, ja silloin mä löysin sen, että siellä tota, ei löydy nänneä eikä nännipihoja keltään muilta, vaikka kovasti yritin kaivaa. Koska eihän siellä esimerkiksi, mikä siis se oli se pahis, se Jafar siinä Niin. Aladdinissa, niin sillä Onko se ilman esimerkiksi, paitaa? sillä näkyy rinnat, mutta siellä ei ollut nänneä, siis mäpä googlaan. Oliko Aladdinilla nännit? Aladdinilla ei ollut nänneä, sen mä muistan, mutta mä vielä verifioin tiedon. Siis Aladdinilla mä en. ei ole nännejä, mutta oliko sillä pullohengellä? Koska mun mielestä, mä veikkaan, että sillä saattoi olla semmoiset tummasiniset nännyskät. Siis nyt oikeasti tuu pois sieltä veden alta. Sieltä Ei ollut, tälläkään ei nouse ollut semmoisia. pintaan. Nouse pintaan, Liisa, nyt niin kuin se enkelikala. Kala. Mä tuun auringonvaloa kohti. Mutta siis nyt tähän vielä Siis, tiedoksi se, että sillä pullohengellä ei myöskään ollut nännejä. no niin, eli meille saa laittaa nyt sitten Instagramissa viestiä, jos ja kun jollain muulla kuin Tritonilla ja Tartsanilla, jos tämä on nyt tämmöinen sun oma niin tutkielma. Joo,
niin jos jollain muullakin, koska kyllä mä nyt veikkaan, että sillä jollakin on. Ja siis onko sillä nyt joku, siis miten tämä nyt liittyy mihinkään, onko sillä joku tarkoitus? Siis ei kun mulla vaan tuli mieleen, kun mä sanoin, että nippelitieto, niin sanasta nippeli, mulla tuli mieleen nipple ja siitä tuli nänni. No näin, tässä sitä on. Siis mun on muuten pakko nyt sanoa vielä tämmöinen pieni disclaimeri, että No, jos joku ajattelee, että mä oon kotona, ja siis mulla on seinällä liitutaulu, ja mä istun tämmöisessä lepankammoissa, siis tähän näyttää, että mä olisin langennut enkeli, ja mulla olisi siivet. siis sähän näytät siltä, että ne sun niin kerran valkoiset siivet olisi nyt mustiksi niin kuin helvetin liekeissä palannut ja ne olisi siellä Niin, niin kuin että mä istun, hiilinä. että mulla olisi olohuoneessa tämmöinen tuoli, niin ei pidä paikkaansa. Varmaan tällä taloyhtiön tiloissa jälleen kerran. Niin, sä oot sille taloyhtiön kerhohuoneessa nyt pistetty jäähylle. Siis niin on, mutta siis onko nyt aika laittaa hevosta talliin? Siis nyt on aika, nyt on jopa minä otin, niin kuin vanha ori, otin nyt ne kuolaimet suuhun ja mut on suitsittu. Niin nyt saahan taluttaa tallia ja pistää säppiin ovi. Ai ai. Joo, mutta hei, siis pitäisikö meidän tehdä silleen nyt sen Charlesin kanssa, Niin kuin, eikö meidän pitää vielä että nopsaa se vastaus äkkiä lyö tulille? Mitä niin mä kun mä just mietin, vastaan että sille? mitä sille vastataan, vai pitäisikö meidän siis tehdä silleen, että jos niin kuin, ne, jotka tätäkin on erehtynyt kuuntelee, niin jos niillä Mm. tulisi jotain mieleen, että saisi ehdottaa. Joo, tehdään sille, että mietitään yhdessä joku vastaus. Tehdään semmoinen kysymys juttu sinne Mietitään. Me laitetaan joku IG-storiin. boksi Instagramin, Marco Polo podcast löytyy Instagramista. Mä laitan sinne joku boksi ja mietitään nyt, että miten me tehdään, miten me hoidetaan tämäkin tilanne, nyt kun Liisa on taas alkanut siellä sopaan keittoa siellä Lontoon perukoilla. Niin. Harmi vaan, kun mulla ei enää suolat riitä siihen soppaan, kun ne on yli heitetty. Mutta siis mä laitan screenshotti tuosta mun ja Charlesin keskustelusta siihen IG-storiin. Sitten voidaan miettiä, lyödä kaikki niin viisaat päämme yhteen ja miettiä, että mikä vastaus siihen olisi niin oiva. Joo, tehdään niin saadaan sillekin storille jatkoa, jos se nyt on hyvä idea silleen, lähtökohtaisesti muutenkaan. Mutta siis mun on siis pakko nyt sanoa, että mä en tiedä, voinko mä tulla sulle enää kylään. Siis jos sulla on suola, semmoinen, että se on vanhat suolat siellä pitkin sitä huonetta, ja sitten kun on ne muurahaisetkin siellä Siis jossain kyllähän mä täällä kaapissa. Maria imuroin Herran Jumalaa kerran kuussa, niin tuut sitten vaan, niin tuut sitten mun siivouspäivän jälkeen. Mutta siis jos siellä on ne muurahaisetkin jossain Siis ne on lymyilee. säpissä, ne on säpissä. Et sä oot jo ennenkin niiden kanssa tällä aikaa salaa viettänyt Niin, kun sä et tietämättäs. kertonut mulle, mä luulin, että ne oli kaikki on heittänyt veiviinsä, niin ne on ollut sulla jossain vaan piilossa ja mä oon hyvä usko, mä nukkunut siellä. Mietinkö, kun joku kutiitti ja joku hiipi mun jalkaa pitkin yöllä peito alla. Se oli, se oli se Timos, joka sieltä karsinasta oli karannut. Niin. Siis joo, kyllä, siis, mutta siis sehän tässä on kysymys, että uskallanko mä enää sun vieressä nukkua, sulla on tatuoituna ne silmät siihen niin sun silmäluomiin. Sehän se taas on yksi se suurempi vittu kysymys. Ja Niin, kykloppi otsassa. siis sanotaanko näitä monta kysymystä jää taas leijumaan ilmaa. Siis liian monta kysymystä on niin jäänyt taas vaille vastausta. Ja vastauskin on varmaan sitä luokkaa, että sitä on parempi olla kuulema. Siis niin on, mutta siis kiitos ja anteeksi teille, jotka olette tähän asti päästy. Siis nimenomaan. Ja katsotaan, että tuleeko enää 4. kertaa joku Joo, quattro siis formaggio. katsotaan. Palataan ensi kerralla, jos sitä ensi kertaa tulee. Siis vittu, pitääkö se sanoa sitä adieu? Siis sanotaan, mä en tiedä, mistä se on varmaan tullut sitä ranskan kielisistä Niin kuin me sanottiin ensimmäisessä jaksossa adieu, sitten me sanottiin toisessa jaksossa myös adieu. Ja eikö se nyt ole se 3 suoraa, että adieu? Joo, eiköhän mennä. Jatketaan samalla linjalla. Hyvää yötä. No niin, hyvää yötä, adieu. Adieu. Vai eihän nämä kuuntelijat kyllä nukkumaan menossa, mutta joo, hyvää, ei enää hyvää yötä, vai heippa, adieu. Adieu.